Jengi on kysellyt, miten täällä on mennyt, että onko mun mennyt hermoni. Ei oo mennyt hermoni. Joka kerta, kun mä pesen laseja, niin mä rikon täällä yhden. Tää on jo kolmas lasi, minkä mä oon täällä rikkonut. Ei me ei ollenkaan hermona täällä. Tästä tietää, että bulkkaus on mennyt oikein. Mä oon yrittänyt monta päivää vältellä tätä. En ollut henkisesti tähän vielä valmis, mutta kattokaa näitä mun säärikarvoja. Kattokaa niitä siinä vähän. Nyt te näette ne. Mä olen saanut hyvin huolestuneita viestejä mun säärikarvoista. Joten nyt olisi tarkoitus tällä puimurilla nää repiä irti. En mä pysty tätä nilkkaa tai polvea vetää tällä. Mitä? Miksi? Marianen treeni on tällainen, että se vaan pitää rinnalla tuota tankoa. Extra. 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 Extra.
Huomaa taas tämän suomalaisen mentaliteetin. Minä istun terassilla vaikka väkisin, koska nyt on kesä. Nyt on kesä. Tänään on mampan synttärit. Oh, wow. I ordered Oh, Lord. Yeah, he ordered from Fatsa. Oh, he ordered peanut butter. Look! Look! Oh, shit! Oh, beer. Oh, beer. Oh, nice Belgian beer. And we have to drink that tonight. Of course. Marianne. Extra best weightlifter. Show again. We have to post something on the club page. I'll fight you for it, bitch. You can't really drink champagne because it has holes. But you can put it inside there. You can put you can put the bottle there. Sisko lähetti herkkuja mun synttärilahjaksi ja sitten tällaisen kasvorasvan, mikä on tärkeä, koska mä palan heti aina. Ja näiden lisäksi tällainen kortti. Tää esittää rakettia ilmeisesti. Kyllä mä uskon, että mun siskosta tulee vielä taiteilija joku päivä näillä lahjoilla. Tästä tulee semmonen kylmä hiki, mä oon ihan silleen. Mut niin, että... Kyllä se tosta ottaa. Tuolle. Niin, mä tiedän, että sä tykkää, mutta sit toisaalta taas tykkää ihan kauheet. No nyt mene pian. Älä mene kellariin, älä mene kellariin. Tule tänne sieltä. Catch a fish. Ulos. Vapauteen. Nyt me ollaan päästy jo tuota tähän. Sitten koti. Tää on aina helpommin. Mä oon täällä sen 3 kuukauttani kitkutellut 4 pikkareilla, niin nyt sitten saatiin vähän lisää pikkareita. Siis kattokaa tätä. Stressiik. Sitten ei muuta kuin toinen jalka. Tässä olisi tätä viikon ruokaustakset. Tänne 4. kerrokseen hissiä. Ilman hissiä, niin tää on Tässä on niinku urheilijoiden viikon hedelmät melkein. Nyt mä näytän teille jotain ihanaa. Täällä on helmikuu. Ja kattokaa tätä säätä.
Nice. Ennen kohta. Hallelujah. Tänään teemme laskiaispullia. Sitten sen suola ja sokru valmiiksi. Joo. Sitten kun mä olen, kun Laurakin tietää, että toi kädenlämpöisyys on vähän semmoinen liukuva käsite mun tapauksessa, koska... Joo! Mähän otan näitä palavia esineitä ihan ilman mitään kipuja. Niin sen takia käytetään mun kättä. Joo, käytetään sun kättä. Kuuma puurolautani ottaa mikrosta esimerkiksi aamulla, niin se on Marianne, joka noukkii ne, kun me täällä Annan kanssa herkkänäppiset itketään aamupalalla. Otetaan tää kato pois, et voi käyttää mikroa. Ihmiset ei tiedäkään. Täällä on se ongelma, että täällä ei voi olla mikroja hella samaan aikaan. Täällä muuten menee sulake pois. 50 grammaa. No ei kun meni kuule tarkoille. Kato. Ja mun homma on nyt kokeilla, onko tää kädenlämpöstä. On se. Nyt tää jos ei tää kohoa, niin tää on sit ihan täysin sun syy. Joo. Meneekö yhdellä kädellä? Sitten lähti soldaanit. Kaksi D-lusikallista. Kato. Joo. Noin. Noin, ja sitten Laura alkaa kaataa pikkuhiljaa sieltä vähän jauhovaa. Ja sitten siitä... Nyt on melkein kilo jauhoja mennyt. Yes. Sitten lisätään sulatettu voi. Jautat sen. Ai. Kyllä rasvaa on hyvä. Niin no, siis tässä on aika monta keinoa, miten tän saa kohotettua, että mikro on aika hyvä. Mutta tänään mä laitoin sen nyt tommoseen niin kuin lämpimään vesihauteeseen. Ja sit tässä on meidän omat värkkäykset, kun toi vähän tiputtaa tuolta, niin pitää tehdä tämmönen ränni tänne. Yes.
Marianne viritykset. Ränniin uusi viritys. Kyllä luovat ihmiset pärjää aina. Voidellaan munalla. Ja sitten tulee voisilmä. Mikä tuoksu? Sellaiset pienet laskiaispullat. Tälleenkin voi näitä shakereita käyttää. Me ollaan jo keksitty monta eri tapaa niin. Onko raaka? Ei oo. Hyvä. Tää on just hyvä. Tekstille nyt laittaa niin paljon, että tää tulee ulos? Ei. No niin, nyt meni hiuot sitten. Noin! Noin. Ja sit me ollaan sen verran nihilistoja tänään, että aina pitää ennen herkkuja niin syödä oikein ruoka ensin. Joo. Joten me syödään puoliksi yksi pulleroinen. Joo, ei jakseta enää. Tää varmaan nyt flippaa tästä lattialle. Ei mennytkään. Ei tänään. Sitten on yritetty tehdä tommonen oikein tyttömäinen. Ei minä sinua satuta. Joo. Sitten iiää! Ja ei tunnu missään.